Jaa, saakohan sitä tuommoista avraamatonta mökkitietä Mönkiälä auki? Ei kai se auta kuin kokeilla. Otetaan ensin vähän pinnasta. Ensin piti jonkunlainen reikä saada. Kovaa on. Oikein muista missä tässä oli kiviä, niin täytyy ajella hissukseen. Ettei tökkää minkään kantoonkaan. Kyllä se vain kun siihen ensimmäisen reijä sai, niin kyllä siihen alkaa tie auki. Ei huono. 10 sanois Uotilan Jomppa. Onko Santtu nyt kiva mennäkö? Ei oo puoli metriä lunta. No niin. Semmonen 40-45 minuuttia tässä meni kun auko tämmösen pätkä. On niin mahdoton ottava tuo aura, että täytyy ajella nätisti kun on kantoja ja kiviä. Jos olisi jääpohja, niin eihän se olisiko työnnellyt. Mutta koko talven lumet tässä oli ja paikotelle on tullut aika runsaastikin kyllä, että kyllä tuossa varmaan lähemmäs puoli metriä on vitiä ollut. Paikotelle näköjään vähän enempi. Mutta nyt tänne pääseepi sitten autolla. Kyllä tämmönen mönkiä, vaikka näitä moni sanoo, ettei niillä mitään tee, niin silloin kun siellä on kunnon lukot ja kunnon neliveto muutenkin ja hyvä aura, niin kyllä nämä aivan niinku todella pystyviä laitteita. Tietenkään mitään linkotraktoria voita, mutta tämmöiselle harrastelijalle niin kyllä hymyisä suintaan saa tehdä lumitöitä ja kyllä tässä kolamiehellä varmaan pari päivää olisi mennyt äkkiä ja jonkun verran hikikin tullut. Kyllä mä voin suositella ainakin. Se on Corse tonninen ja siihen hyvä aura keulaan, niin kyllä muuten pelittää. Kärkkäinen konehan näitä myy pitkin Suomea, että ei muuta kuin jos sulla on tarve, niin me käymään ainakin koeajamassa tämmönen. Avartaa kyllä huomattavasti ajatusmaailmaa. Maavara on tosi korkea. Se on näissä hommissa tärkeä. Vetokoukku on pantu tuolla, että siihen saa vielä jotakin peränkin kaivaa tuonne syvälle. Ja täällä on kunnon iskarit, lisäsäiliökepit ympäriinsä. Ja 2-paikkainen tietenkin ohjaustehostimet löytyy. Vinssit löytyy, kunnon puskurit ympäriinsä, ledivalot. Kaikki on vakiona. No aura ei ole vakiona eikä tuo boksi, mutta tosi hyvä ja kattava tuo vakiovarustelu. Ja tää oli vielä se apsimalli. Apsimalli, eli tällähän saapi P-kortilla pyyhkiä 80 tielle. Ja kattokaa tuota mittarista. On muuten hulppea. Tuossa lukkoja vähennäksi. Sähkölukko. Nuo napit sais olla isommat. No Vinssin kytkimet kintakkaissa lumihommissa, niin meinaa mennä vähän napit sekaisin. Se on pieni murhe ja korjattavissa helposti. Ei muuta kuin kärkkäinen kone. Mitä kaikkia niitä oli? Oulu, Ylivieska, Jyväskylä, Seinäjoki, Lahti. Oliko vielä jotain vai oliko vasta tulossa? Hieno peli, voin suositella.